Taas lähdetään Tampereelle. Leena tästä. Leena kyyti ja menoksi. Auto on parkissa ja nyt hotellilla. Jos löydetään. Onko se tuolla? Onko se tuolla? Mäkään. Vaatteet vaihdettu. Ja nyt keikalle. Tampere on niin iso nykyään, että eihän täällä löydetäisi rätinää. Mä oon 90-luvulla ollut täällä Jilji-studiolla vakioasiakkaana äänittämässä punkkia. Mä haluaisin sellaisen pienen kotistudion. Joo, siis, kun mä en osaa tehdä edes silleen, että mulla on tietokone. Voidaanko sopii niin, että kaikki antaa selvä laulaa? Hei, mä käyn laittaa webaston käyntiin tossa, niin pääsee lenteerässä lähmittelemaan. Onko korkeakouluopiskelijoita vai toisen asteen vai kaikkia mahdollisia? Yliopisto, ammattikorkea. Hei, kiitos kyydistä. Kiitos. Pepe! Paljon aikaa? 2 minuuttia. Jop! Hei, tuliks sun ruuat tänne? Tänne? Ei, tuli. Eiku niin, siis mun kyllä. Niin. Tuli, ne on mun ruokia. Okei. Okay. Se oli siinä. Se oli siinä. Se oli siinä.